Se on tästä vähän eteenpäin. Ota sit sinne huijaamaan. Mitä? Ai, te satutte olla just tässä! Okei, moi! Wow! Mikä paikka oli jäänyt? Sä otit näin johonkin sillä arvoneen, että on uuden striimin. Se vaan ilmesty suoraan. Mä mietin itekin samaa, että miten se tuli siihen. Millä ajoituksella? Aika hyvin. Tosiaan tervetuloa takaisin Minecraftiin tubettajien kanssa. Kokkikin on tänään täällä. Ja me mennään tappamaan Ender Dragon. Joten me voitetaan tää peli tänään. Eiks jee? No, mitäs arvotaan nyt? Päätetään, joku heitetään, joku heitetään. No niin, nyt lähtee. Hä? No niin, missä lähtee? Oh, lähti tänne päin. Sinne lähti. Sinne päin mennään. Sinne päin sit mennään. Jee, come on. Suorina tietä. Mikä toi ääni? Hyttonen, mitä toi ääni? Oh, wow! Onpa niitä monta! Miten niitä noin monta? Selvä. Siis näitä on ihan sikkona. No, tää on niinku 5. Mä tiesin, että me mennään Endiin, että tuli säikyttelee. Oo, sitä tullut vähän palavattu. Hups, mä yritin osua tohon zombiin. Varmasti. Mami, onks sulla vene? On. Yes, let's go. Mitä tapahtuu? Mitä? Menikö se rikki? Missä meidän laiva on? Mihin meidän laiva hävis? Jee, Brannon kyytiit. Meni takas päin. Ollaanko me niin lähellä? Se on tän alla. Oho, jei. Onko se vedessä? Mikä alue kaivaa? Joo, kyllä täällä on kun sukellatte, niin me tehtiin skoopikapeni ilmatasku tänne. Tulossa. Mä en osaa. No tänne vaan. Tinke, älä huku. Wei. Hello. Achievement. Nice. Kaikki meni siellä reikää. Noin. Achievementti käytiin tossa reiässä. Selvä. Uskoiskohan? Wow. Ui, vitsi, tää on ihan sairaan iso tää paikka. Rupenee kataa. On aika iso. Mä löysin kirjaston. Siis kattokaa mitä kirjoja täällä. Oho, te ootte siellä ylhäällä. Täällä on hirveesti kirjoja kyllä. Ai, tuo on chesti. Ooo. Mitä täällä näin yhtään zombia tai mitään hirviöä? Täällä on niinku ketään. Totta, tää on aika hiljasta. Miten tää toimii? Miten tää toimii? Sinne pistetään kaikkiin noihin tommonen silmä. Sit siihen tulee se portaali oikeestaan vaan. Mä näen tän keskittymisen määrän. Tää on tosi keskittynyt, okei? Okay. Hyvin menee. Okei, okay, lähtee. Ai! Hei! Kokki vaan täällä pränkkäilee. Mä näin. I got you in camera. Oho, sorry. Mä yritin... Oho, hupsis. Kun mä yritin tuota sokeritokkaa tappaa. Sit sanon, että hypätkää yks vaan sinne, vaikka skouppi kattoo, että onko se turvallista mennä. Joo, skouppi sinne vaan. No niin, kuka ottaa kunniaa ja menee sinne. Ai Rami, mulla on vähiten tavaraa uhrattavana, jos mä kuolen. Täällä on turvallista, mutta älkää hirveesti liikkuko, koska me ollaan reunalla. No niin, Älkää katso. Ai niin, se on tosi jännältä. Siellä se on! Onpa se söpö! Voi ei. Tässä on suoja. Käyttäkää suojaa. Käyttäkää suojaa. Me ei pitäis nyt jotenkin taktikoida ja alkaa ampua tonne ylös. Onnistuinko mä tässä? Mä pelottaa. Onpa sorin näköinen täällä shaderille. Jonti, nyt tuhotaan vaan Dragon. Ai joo, te teitte ne jo. Mitä te teitte ne? Tuolla mihin mä ammun. Ai sitten ihan loikun. Joo, aina mitkään. Oi kärve tulee. Se menee ihan ihme tommosta. Se räjähtää kohta. Ei se ota damagee. Ai. Apua! Mä kuolin tuolle! Mä haluan mennä sen lähelleen. Siis joku random Enderman vaan oli silleen, että sä katoit mua. Apua! Herranjestas, näet Endermanit! Ei, nyt se kuolee kohta. Missä se on? Hirveesti!
lähtenyt, kun mä vaan taistelin näitä vastaan, näitä endermaneja. Wow! Mitkä äänet? No niin. Wow! Nättis! Älkää typätkö sinne alas. Älkää hypätkö alas vielä. Ai ai ai! Ei, älä viitti! Niin. Mikä tää? Mä jostain syystä nyt vaan kuollut näille endermaneille koko ajan. Mä vaihoin shaderit tätä varten, koska se taivas näytti oudolta, mutta täällä tää näyttää paremmalta. Joka mä saa mennä. Dragonin pää. Joo. Moi! Okei, mä tulin blokkeeni kanssa. Onpa söpö, kun ne on tommosilla omilla saarilla. Mentäisikö tosta keskelle? Tehkää tähän aitaa. Tuonne mihin Nami menee, niin siellä on ainakin iso saari. Ja miksi Nami ahdistaa? Se on ihan hirveetä, mä oon iloinen, että sä oot siellä ja mä oon tää. Mutta jotenkin huono olla, kun mä katon tonne tyyliin. Sit tulee ihan hirveä olo. Nähdään toisella puolella. Pidä pikkurille vai mikä jonkaan sormi kiukasti. Mä niinku tuntuu siltä, että toi mun näppäin menee kohta rikki, kun mä painan niin kovaa. Tänne pääsee ihan turhalle. Ei, sä oot tehdä noin. Tää on pelkkää. Missäs ne elytrat on? Ei, mä luulin, toi oli se. Ne on niissä laivoissa. Lepä, tonne suuntaan, tuolla. Tuolla seuraava iso saari. Se on yhtä kaukana kuin se. Ei, helppo. Ei vitsi, meidän pitää kyllä rakentaa ihan... Pikaksepi tässä on. Mulla ei kyllä tonne asti blokkeja. No mut tässä on maasta rakattu blokkeja. Päiväminen alkakoon. Näin laulain työtäin teen. Lalalalalalala. Hei. Tulee ihan semmonen olo. Täh, te ootte jo siellä. Oho. Tähän ilmestyi tie. Oh no, mä katsoin tuota Undermania! Eikä! Mä sain tänne! Oh no, jos tulee tänne! Mihin se meni? Tuolla kun se on? Siellä se mulle huutaa. Enderman ei tuu tänne. Älä! Tässä on mun ei. Ei! Au! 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 Miten nää tappaa mua näin nopeesti? Oh no! Tuliks se hakee mua? Kiitos! Ei, mä katsoin hetkeä aikaa, se oli kun... Mä heitin mun ainoon PR-lin ohi. Mitä? Jääkö se sinne? Joo. No, mullakaan ei oo PR-liä. Ei mitään hätää, mä tuun. Se on hyvä, kun sä tuut pelastaa mua ja sit sä jät itse sinne. Mä tuolla ne kipittää. Nyt mä näen laivan. Mä haluan hakata tän koko jutun maan tasalle, että mä saan noin kaikki blogit. Rokone lähti lentoon. Vitsi mikä huijari. Mä tiesin, että sen takia... Sulla ei paitaa päällä. Mä niinku nyt saavuin tänne ja te ootte jo tehnyt kaiken. Ai täällä on tää Ender Dragonin pää. Mä oon laivan päädyssä. Mä en uskaltaisi kävellä sinne kyllä edes. Joo, mä en uskaltaisi itekään, että mä laittasin siihen kyllä varmuuden vuoksi. No mi vaan seisoo tuolla. Joo, joo, ei täs mitään. Kenkään yli laidan. Ootteko ne valmiina katsomaan, mitä mun selän takana löytyy? Hyvät naiset ja herrat, tässä on Elytra. Siivet! Ei vaan saa ottaakaan niitä siitä. Hui! Pakkosko jo jumpscares? Onks mä nyt siivet? Sulla on nyt siivet, mut ne on sun kädessä vaan nyt. No ne pitää laittaa paidan tilalle. Ja sitten jos sä haluat lentää niillä, niin sun pitää sitten... Toi näytti siltä, että sä vaan kaadut. Se näytti silleen päin naamalla. Tinke, sä oot harjoitellut tätä lakon kanssa, sä pystyt tähän. Pada hyppinappi, no niin, hyppinappi! Ei! Niin näinkö se menee, että poikanen työnnetään pesästä väkinä? Kamala! Rehellisesti mä tällä hetkellä pelkään henkeni eestä ton äskeisen takia. Sä saat kyllä koston tosta. Mä sieltä ampuu mua. Mitä on muuten siellä? Mä yritän ampua kokkia. Au! Mä asuin suhun kans, joten toi oli tason. Kato skouppi taakke. Jos mä heitän Ender Pearlin täältä, niin kuoleks mä siihen? Kokeillaan. Hei! Au! Kauan! Sä voit hyppää tänne vaan, Nami. Jee! Hui! Wow! GG! Well played! Oli vaikee. I see the player you mean. Nami Krimps? Yes. Take care! Mitä? Mikä tää on? Miks mä en oo ikinä lukenut näitä? Mä oon vaan skipannut. Very, flag, blah, blah, blah. Hirveen paljon tekstiä menee nopeasti.
there are beep in the beep. Mitä? Haluatko joku selittää, mitä tässä lopputeksteissä yritetään selittää? Tää on ihan jotain absurdia. There was a player. Mä oon kuulemma aikamoinen playeri. Hirveä playeri. No niin, hei. Tää tarina on aika pitkä tästä mun playaamisesta. Tää on hirveä pitkä. Once upon a time there was a player. No niin, mä olin just äsken tossa kohdassa. Nyt mä oon jossain kohdassa, että mut on tehty maidosta ja rakkaudesta. Maidosta ja rakkaudesta. Tää on tämmönen Powerpuff Girls -resepti, että I love you because you are the love. Okei, okay. Tää on diippi. Lost Connection, come on. Nonni. Se vielä heittää mut ulos, niin menepäs tekemään jotain ulos. Missä mä oon? Mä näen, niinku, siis spavnipaikka mihin tulee. Niin mun Animal Crossing-saari näkyy heti ensimmäisenä siitä, kun avaa silmät. Niin. Sitten hohtaa silleen. Siis mitä? Toi Ender Dragonin pää niinku vaan puhuu, kun se on seinässä kiinni silleen bla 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 bla. Joo, se puhuu siis ja liikkuu niin kauan, kun siinä on virtaa, että jos siinä on justi se redstone-blokki, niin sen takia se tekee sitä bla bla bla. That's so spooky. Mä katsoin, että se syö ton koiran, jonka nimi on Dragon Slayer 666. Se mun piti ottaa sinne endiin mukaan. Mä hain sen oikein, että mä olin myöhässä, mutta sitten se tullu. No se pitää nyt huolta siitä. Niina, se on hyvä. Viime jaksossa mä myös sanoin, että me pränkätään tässä jaksossa joku, mut kaikki ehti lähteä pois. Ja mun piti tulla tänne niin kuin etukäteen, mutta mä olin niin kuin tulossa Lahdesta justiinsa autolla. Ja mä saavuin just, kun nää kuvaukset alkoi. Joten täällä ei enää ole hirveästi vaihtoehtoja kuin pränkätä skouppi, mutta onneksi te olittekin äänestänyt, että pränkätään skouppia. Roponen olisi ehkä ollut semmonen ykkönen, kun se on eniten muita pränkkäillyt. Mä toivon, että tää onnistuu. Eiköhän mulla nyt ole tarpeeksi puuta, mulla on ihan hirveästi puuta. Mennään sitten kokeilemaan, jospa tää onnistuisi. Eli siis tässä on niinku tämä tähän ja sit kaksi tähän perään. Piilotetaan tätä vähän. A few moments later. Okei, elikkä siis nyt me tehdään ihan hirveesti laivoja. Oi, tää alkaa lagaa paljon. Oi no. Mä sain yhden rakennelman valmiiksi. Oikeesti, hei, mitä hei. Ihmettä? Mä mietin vaan sitä, että olisiko Ropollakin ollut aikaa tulla kattoo. Oi, mä tulla juu kattelee tässä, että Hello! Herviko! Nami on rakentanut jotain, tuu katsomaan. Se on tästä vähän eteenpäin. Tai sit sinne huijaa. Mitä? Mitä sä oot rakentanut? Mitä sä oot rakentanut? Tää lakaa niin hirveesti, et mä pääsen täällä pois. Mitä se on? Mitä sä oot rakentanut sinne? Ei oo totta. Ihanaa, että nyt meni jännäks. Nyt meni kyllä jännäks. Mun vatsaa sattuu. Oliks se pränkki, Nami? Tää oli pränkki. Ja mä varoitin kyllä Roposta jo edellisellä kerralla. Mitä? Siis mitä? Roponen istui yhteen veneeseen ja räjähti silleen, että siitä tuli monta venettä, kun oli sitä käytty. Oh my god. Nami oli stäkännyt ne päällekkäin ne veneet, tietysti se näytti, että se on yksi vene vaan. Onnistuin.